Tervetuloa ensimmäinen video YouTubessa. Tarkoitan ensimmäinen video, että puhu suomi. Tänään haluan näyttää teille pihalla sinulle, mutta salinka minun esitellä itseni. Nimeni on Sky-Gunner ja minä rakastan Suomi. Nyt tiedä kuka olen. Tarkastella minun maailmaa. Tämä maailma on toisin erilainen kaikesta Euroopassa. Mutta silti brasilialainen puut ovat eri muotoisia ja kote ja voimme kivetä niitä. Se on uskomaton. Jotain että en ole tehnyt, kun olin Suomessa. No niin, jos kysyin etsisaltani, miten voimme elää tässä maassa, ja ymmärrä asu, hyvä maa, näkemiin.